Livein tapahtumassa Tykkimäen sirkuitilla. Täällä on ihan, ihan hyvin väkeä ja talkooporukka saapi tehdä kyllä paljon töitä. Ollaan menossa jo 180 numerossa. Niin paljon on ollut ajajia tänään. Elikkä toivottavasti näistä uusia harrastajia saatat lajin pariin. Mennäänpä jututtaan Tomia, miten on päivä mennyt. Aika kiireisesti. Mitä annat ohjeeksi tytölle, kun lähtee? Onko ehkä kerta? Taitaa olla ensimmäinen kerta. Omaa rauhalliseen tahtoon. Okei. Okay. Katsotaan, miten käy. No niin, Ellen on tulossa tuolta maaliin. Katsotaan, jos saatais häneltä kommentti. Hieno. Ellen. Mennään heti. Menitkö lujaa? Tämä oli mukavaa. Tuletko toistekin? Hienoa, että kävit ajamassa tänään. Kattokaa, missä mulle tällä kertaa. Kohta lähtee finaalikäyntiin. 10, 9, tuolla on 8, kuljettajat. 7, 6, 5, 4. Sieltä lähdettiin liikkeelle. Mulla on tuolla lajiryhmän jäsen paikalla. Esitteletkö itsesi? Ahtasen Riku, hyvää päivää. Kerrokko tuota, mikä on tämä sarja nyt, tai luokka, mitä me nyt katsotaan? Nyt ajetaan maastosarjaan ja ollaan kisapäivän toisessa päivässä, eli nelivetoluokassa. Ajetaan sähkömoottoreilla tuolla. Akku tosissaan on virtalähteenä. Sen takia on nyt vähän hiljaisempia kuin... Kiitoksia. Katsotaanpa tätä, miten täällä sujuu radalla vielä.